Hei! Tiesitkö, että Ikanopankin leasing-palvelut auttavat sinua myymään tuotteitasi yritysasiakkaille? Katsotaanpa nopeasti, miten leasing toimii. Yritykset tarvitsevat toiminnassaan monia erilaisia tuotteita, kuten tietokoneita, kopiokoneita, puhtaanapitotekniikkaa ja kulkuneuvoja. Oikeastaan yritysten täytyy hankkia kaikkia taukotilojen kahvinkeittimistä aina ammattimaiseen tuotantoteknologiaan saakka. Ja tässä Ikanopank voi auttaa. Sen sijaan, että asiakkaillasi on vaihtoehtona vain ostaa tuotteitasi, voimme auttaa sinua kehittämään mallin, jossa asiakas vuokraa tarjoamasi ratkaisut kuukausihinnalla. Me myös varmistamme, että saat maksun tuotteistasi heti toimituksen jälkeen. Tässä mallissa on monta etua asiakkaillesi. Tuotteen ostaminen saattaa ensinnäkin vaatia suuren investointipäätöksen, joten kynnys tuotteen vuokraamiseen on huomattavasti alhaisempi. Leasing-palvelussa kustannukset myös jakautuvat pidemmälle aikavälille, mikä parantaa yrityksen tasetta, ja tämä puolestaan helpottaa vaikkapa lainan saamista. Tarjoamalla asiakkaillesi mahdollisuuden hankkia tuotteesi leasing-palvelulla, annat heille mahdollisuuden kehittää omaa liiketoimintaansa. Kun työvälineet alkavat käydä vanhoiksi, asiakkaiden ei enää tarvitse jatkaa niiden käyttöä tai myydä niitä eteenpäin. He voivat päivittää välineensä helposti uusiin. Samaan aikaan asiakasyrityksen kirjanpito helpottuu, kun vakuutukset ja lisätilausten kustannukset laskutetaan yhdellä laskulla. Leasing tuo mukanaan monenlaisia hyötyjä. Vuokrasopimukset voidaan räätälöidä oman liiketoimintasi tarpeiden mukaan. Vuokrasopimuksen pituus vaikuttaa kuukausikustannuksiin, joten voimme mukauttaa keston tarpeidesi mukaan. Ikanopankissa on tarjottu leasing-palveluita jo vuodesta 1996 lähtien, joten ymmärrämme toimialasi tarpeet. Niinpä voimme yhdessä etsiä sinulle parhaiten sopivan ratkaisun. Autamme sinua pitämään asiakkaasi tyytyväisenä, pitkälläkin aikavälillä. Haluatko kuulla lisää Ikanopankin leasing-palveluista? Vieraile osoitteessa ikanopank.fi/partner ja jätä yhteydenottopyyntö, niin soitamme sinulle.